Päivää. Olemme taas kirjakamarissa ja samalla kansallisen kirjaston tiloissa ja puhutaan tänään Sofi Oksasesta. Sofi Oksanen on tunnettu suomalainen kirjailija. Hän on syntynyt Jyväskylässä vuonna 1977. Oksanen on julkaissut 4 romaania ja 2 näytelmää. Hänet tunnetaan erityisesti romaanistan Puhdistus, joka kuvaa Viron historiaa 1930-luvulta 1990-luvulle henkilöidensä kautta. Puhdistus oli myydyin kotimainen kaunokirjallinen teos Suomessa vuonna 2008. Puhdistuksen aikajana ulottuu 3 sukupolven yli. Teos alkaa vuodesta 1992. Tarinan keskeinen henkilö Alide True asuu itsenäistyneen Viron maaseudulla ja kerran hän tapaa pihallaan tajuttamana olevan nuoren Zaran, joka on paossa väkivaltaista aviomiestään. Нет, остановитесь. Питаю, как мне позвонить надо. Доктору? Нет, не надо доктора. Со мной все в порядке. Ты не очень хорошо выглядишь. Не двигайся, или я вызову полицию. Не надо полицию. Я ничего такого не сделала. Тогда почему ты здесь лежишь? Откуда ты взялась? Из Таллина. Он ударил меня и убежал. Tilanne tuo Alidelle mielen nuoruuden vaiheet, joka vaikuttivat hänen lähempiensä kohtaloon. Zaran tilanne kertoo, että vainot jatkuvat yhä, mutta uusien aikojen tuulet ovat saaneet uuden muodon. Alide True. Zaran kädet irtosivat penkin laidasta. Alide True oli elossa ja seisoi hänen edessään. Alide True asui tässä talossa. Tilanne tuntui yhtä vieraalta kuin kieli Zaran suussa. Zara muisti hämärästi, miten oli onnistunut löytämään oikean tien ja oikean tien hopeapajut. Mutta ei sitä, oliko ylipäänsä käsittänyt onnistuneensa oikean talon löytämisessä. Oliko seissyt yöllä ulko-oven edessä tietämättä mitä tehdä? Oliko ajatellut odottaa aamua, jotta talossa ei pelästettyisi yöllistä vierasta? Oliko yrittänyt mennä talliin nukkumaan? Oliko katsonut sisälle keittiön uskaltamatta koputtaa oveen? Oliko edes miettinyt ovin koputtamista? Oliko miettinyt mitään? Kun Zara koetti muistaa, hänen päätään alkoi vihloa, joten hän keskittyi siihen hetken, jossa oli. Hänellä ei ollut valmiita suunnitelmia siitä, miten toimia sitten. Kun olisi perillä, saati sen varalle, että kohtaisi etsimänsä talon pihalta Alide True'n. Hän ei ollut ehtinyt ajatella niin pitkälle. Nyt oli yritettävä selviytyä eteenpäin. Oli taltuttava pakohauku. Oli oltava miettimättä heti Pashaa ja Lavrentia. Oli uskallettava olla tässä hetkessä ja kohdattava Alide True. Myöhemmin kertomuksessa palataan Aliden nuoruuteen 1930-luvulle. Koetaan sota ja sen seuraukset. Hänen rakastettunsa Hans on päätynyt sisarelleen Ingelille. Kateus ja mustasukkaisuus jäytävät Aliden mieltä ja saavat tekemään tekoja, joita hän ei edes kadu. Alide ei nimittäin ole vain sorron uhri. Hän oppii nopeasti,
miten selviytyä puhdistuksista ehjin nahoin. Почему мы не видели вас на собрании эстонской коммунистической партии? Ты не веришь в советскую систему? Ты не веришь в коммунизм? Тебе не промыли мозги во время фашизма к своей сестре? Запомни, что все мы чувствуем страх. Мы все совершаем ошибки, товарищ Алиды. Я делал все, чтобы помочь вам. Но больше мне нечем помочь тебе. Ленин. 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 Еще раз. Ленин. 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 Ленин – это жизнь. Ленин – это жизнь. Ленин всегда с тобой, в надежде и в радости. Ленин в тебе. Ленин в тебе. И во мне. Alide avioituu Martinin kanssa ja yrittää välttää kokemustensa muistoa ja niiden paljastumista. Kun tulee tieto, että Ingel ja tämän tytär Linda karkoitetaan, Alide riemuitsee tiedosta, että hän saa kotitalonsa takaisin ja hän ottaa Hansin suojiinsa. Я все устроила. Я бы не уехал без Ингель и Линды. Я все упаковала, я все приготовила. Только с ними, но никогда с тобой. Я всегда любила тебя. Целую вечность. И что же ты делаешь? Ты лжешь. Я просто хотела провести с тобой один день в парке в Таллине. Рука об руку. Я даже приготовила подходящее платье. Это поможет тебе залечить твои раны. Karkotuspaikassa Vladivostokissa syntynyt Lindan tytär Zara on käynyt läpi saman kokemuksen kuin Alide kaksi sukupolvia aiemmin. Hänet on huijattu prostituoiduksi Saksaan. Hän pakenee, mutta saa huijarit perässä. Pakomatkalla hän pääsee Aliden pihalle. Правила игры изменились. Или ты начнешь говорить, или у тебя будут большие неприятности. Скажи мне, где девчонка? Они все умерли. Что? Они все умерли. И свободно. И чисто. Пожалуйста, передай Ингель привет.
От ее сестры. Такая. Но не все могут бежать достаточно быстро. И тогда они находят достаточно короткий путь. Jeesus levesi hämärane ümberille, yössäkini. Zara otti muutaman askeleen ja jäi seisomaan pihalampun keltaiseen valoon. Sirkat sirittivät, naapurit koirat haukahtivat, syksy tuoksui. Pihakoivujen valkeat runkut kuulsivat hämärän läpi, portivat olivat kiinni. Rauhalliset pellot lepäsivät verkkoaiden tereslankasilmissä. Hän veti ilmaa sisäänsä niin syvää, että keuhkoissa vihloi. Hän oli erehtinyt. Helpatus vei jalat alta ja hän tömähti portaalle. Ei Pasha, ei Lavrentia, ei mustaa autoa. Zara käänsi kasvonsa kohti taivasta. Tuon täytyi olla Otava. Sama Otava, joka näkyi Vladikin taivaalla, vaikka tämä oli erinäköinen. Tältä samalta pihalta isoäiti oli katsonut Otavaa silloin, kun hän oli nuori. Tuon näköistä Otavaa, seisonut samalla paikalla tämän saman talon edessä, ja tuuli hänen poskellaan oli ollut sama ja se oli liikkunut noissa samoissa omenapuissa. Isoäiti oli istunut samassa keitiössä kuin hän äsken, herännyt samasta huoneesta kuin hän aamulla. Juonut saman kaivon vettä, astunut ulos samasta ovesta. Isoäidin askeleet olivat painuneet tämän pihan multaa. Tältä pihalta hän oli lähtenyt kirkoille, ja tuossa navetassa oli hänen lehmissä puskenut päätän parteen. Puhdistuksella Sofi Oksanen räjäytti pankin. Kuvannollisesti ja kirjaimellisesti. Siksi seuraavaa kirjaa odotettiin vesikielellä. Lunastaisiko se lupauksen vai paljastaisiko se Sofin viihde kirjailijaksi? Kun kyyhkyset katosivat, on vaikeammin sulavaa kuin puhdistus, koska se taiteellisessa katsannossa on niin haastava ja vaativa, ettei jokainen lukija pysty lukemaan kirjaa loppuun saakka. Ajallisesti kirja kertoo 1940-luvun alkupuolesta, jolloin Virro oli vuoroin natsi-Saksan ja vuoroin kommunisti-Venäjän alla sekä 60-luvun alun sosialismin vuosista. Sofin äiti on Eestistä päin, näin ollen kirjailija on käynyt Eestissä vielä neuvostovallan aikana. Ja hänen mielestään se oli kauhea tasavalta. Sofin mummo on kertonut hänelle neuvostovallan kauhuuksista. Ja omalta puoleltani voisin lisätä, että melkeinpä jokainen venäjänkielinen mummo tai vaari voisi kertoa yhtä paljon hyvää kuin pahaakin neuvostovallasta, mutta palataan romaaniin. Romaanin päähenkilö Edgar Parts työskentelee komissaarina puna-armiassa ja natsivirkamiehinä SS-joukoissa. Teoksen toisessa aikakaudessa 1960-luvulla Parts tekee julmimman teon omalle maalleen ja suvulleen. Tutkijana hän väärentää historian kirjoitusta mustamaalamalla romaanin toisen päähenkilön, serkkunsa ja itsenäisyystaistelijan massamurhaajaksi. Se toinen henkilö, Roland, kuuluu metsäveljiin ja järjestää myöskin
pakomatkoja länteen. Hän on serkkunsa vastakohta. Hyvä, miehikäs, rohkea ja uskollinen mies. Kun taas Edgar on niin epäempaattinen ja itsekäs persona, että sellaisia otuksia voi tavata vain 50-luvun neuvostopropagandateoksissa. Edgar on helvetistä tullut tyyppi, jonka tekoja ei pysty puolustelemaan edes elossa säilymisen motiivilla. Kirjan lopussa Oksanen yrittää avata päähenkilönsä Edgarin luonnetta ja käyttäytymistä. Oksanen antaa selityksen ja se selitys on aika lapsellinen. Aviomiehenä Edgar ei olekaan vaimostaan seksuaalisesti kiinnostunut. Edgarin omassa tajunnan virrassa asialle ei anneta selitystä. Kirjan lopussa kuitenkin vihjataan, että Edgar oli homo. Siksi häntä ei vaimo kiinnostanut, siksi hän pystyy tappamaan Rolandin morsiamen. Ehkäpä siksi hän hurmasi niin luontavasti saksalaisia ja venäläisiä upseeria. Sellainen seikka, että Edgar on kaikkien lisäksi homo, olisi liikaa jopa neuvostopropagandalle. Oksanen yrittää kertoa, mitä sota ja sitä seurannut neuvostovalta tarkoittivat pienihmisen tasolla. Neuvostovallan aikana ja sittemmin minä olen lukenut aika paljon sodasta kertovia teoksia. Ja voin todeta, että venäläisessä kirjallisuudessa oli tapana korostaa pienihmisen parhaimpia puolia, eikä alhamaisia. Ja sodan aikana jokaisesta pienestä ihmisestä tuli yli ihminen. Mainittakoon vaikka Eduard Verkkinen teos Pilvirykmentti, jossa kerrotaan nuorissa sisseistä. Tai otetaan esimerkiksi Viktor Astafjevin sotaproosaa, jonka vieressä Oksasen sotateos on ruohonjuuren tasolla. Mutta Euroopassa luetaan kuitenkin Oksasta. Ehkäpä siksi, että se on selvästi neuvostovastainen teos, puhumatta siitä, että se on myöskin Venäjävastainen teos. Toisaalta Oksasen teoksesta ilmenee sellaistakin totta, että kun eestiläiset ihmiset ymmärtävät, että saksalaiset joutuvat poistumaan ja venäläiset palaavat kohta takaisin, he harkitsevat, mitä sijoille tehdä. Sianliha kelpaa Ruotsissa, mutta elävästä siasta maksetaan kuitenkin enemmän. Arkikannalta sellainen ajatus on ymmärrettävä, mutta suuremmassa mittakaavassa se näyttää kuitenkin mitättömältä. Jos yritämme tutkia Oksasen teosta, kuka on syyllinen näkökulmasta, niin päähenkilö Edgar Pats on selvästi syyllinen Eestin itsenäisyyden menettämiseen, ja tämä mies onkin eestiläinen. Siis opportunisteja on ollut eestiläisten, venäläisten, ukrainalaisten, liettualaisten ja niin edespäin keskuudessa. Toveri Stalin ei olisi pystynyt tekemään pienkansoille mitään, jollei kansan keskuudessa hänellä olisi ollut uskollisia palvelijoita, jotka ajoivat vain omia pikkumaisia etujaan.